Ja ei muutako hyvää perjantai-yötä. Nyt me ollaan tässä Audi edessä ja tarkoitus on esitellä kaikki tuosta autosta, tekniikan puoli, myös kaikki varaosat ja sun muut kustannukset, mitä tämmönen vanha pirssikulle vaatii. Ja varsinkin sä oot hommaamassa tämmöstä V8-autoa, varsinkin Audina on näitä A6, S6, C5 ja C4 vaikka esimerkiksi. Vaan se viimeisen päälle, elikkä. Kuvauksessa on pakko sanoa sen verran, että silloin kun mä tuun löytää hyvän kameran ja pääsen editoimaan videot vaakatassoon, niin tulee hyviä matskuja. Vähän aikaa riitti kärsivällisyys ja tyydytään vielä tähän puhelinkameraan. Tää antaa tämä kuvaus on vähän erilaista tietenkin. Välissä tykkää itekään, mille tää itteni näyttää. Tässä on Toni, morjesta. Siinä on meidän vakio vänkäri, yleensä aina ollut. Kuunnellut meikän juttuja, Audi-tarinoita. Ei siinä, mä oon Viljavi, 26-vuotias Oulusta ja tässä on meikä harrastepeli. 4 vuotta on tosiaan tämän omistanut. Onko peräti 5? Onko se 5 vuotta? Mitä on? Se on 5 vuotta se. Se on 5 vuotta, kyllä. Suurin piirtein. 2019. Joo, siinä. Suurin piirtein, kyllä. Mä ostin tämän paskana. Oli halpa. En maksasko muutaman tonnin tästä. Ja myytiin automaattina. Ja tämä yksilö on manuaali. Alkuperäinen manuaali laatikolla. Se on se RS6. Se on se... Mikä se oli se laatikon koodi? 01E. 01E. Audimiehet tietää, kyllä. Se pitkä ykkösakseli ja kestävä on laatikko. 1, 2 on pitkä. Kyllä. 1, 2 on pitkä. Niillä pääsee jopa. Ykkösellä pääsee, oliko 70 tunnissa, 70. Sitten kakosella oli vissiin 120 vai 115. No, suurin piirtein. 1 ja 2 porsii loppeet. Se on se vika. Joo, kyllä. Eli näihin myös saa niitä korjauspaloja, mutta kun Pellialhaan mulla ei löydy kuin MTM-viritteinen Vapaari 4.2. Eli ei ole vielä mitään huolta laatikosuhteen. Ei mitään ihmeempää siinä. Pirtti ja hyvä Vapaari 8 on tehty kuule hulluna tähän. Tämän tarina on kyllä värikäs. Ja pitää vaihtaa kamera toisinpäin, niin näette semmoisen oikean ilmeen tästä autosta. Ei mitään. Mahtavaa, kun katsoit tästä edellistäkin videota. Ja tuun kyllä tekee lisää. En tiedä. Kyllä mä haluan tuon YouTubeen vähän niin kuin laittaa nousukiito, että saapa nähdä mitä tullut. Pientä juttua. Rapaa tässä roiskuja. Pitää harjoitella vaan, niin tulee mestariksi. On mitä, Johnny boy? Samaa mieltä kuule. Ai saatane, hei 35 päivää, niin meikä tulee ajokortti. Ei vaan tuu, mä oon kärsinyt yli vuori siitä. Siitäkin voi tehdä omaa videoa selittää, että mistä moinen. Yhteensä noin 13 kuukautta ehkä on pois. Mitä on ollut tässä. No niin. Siinä löytyy Audi-ilme takapäin. Onhan se ihan näppärä. Mustat on tosiaan merkit, niitä ei hirveänä erota tämmöisessä tummassa värissä. Mutta niin kuin näkyy kamerallakin, että on S8-logoa, on merkkiä, MTM. Se oli lyhenne jostakin. Joku Motorteknik jotakin. Ja sitten minun ihan uutena on tämä diffusori, minkä on asentanut. Tämä ei tosiaan kuulu tähän korimalliin. Se on RS3 2015-18 vuosimalli. Takadiffu, siihen ABT, putken päät ja on haarotettu. Tulee molemmin puolin 2. Tämä on vielä kesken, eli ei ole viimeistelty vielä. Se on väriä musta. Tässä on pikkusen eri väriä, on eri koriosat. Pitää vähän katsella, että milloin laittaa kuntoon. Mutta pientä ilmettä, putkistoa. Tulee vielä rostiiriränni tänä vuonna. 3 tuumasella. Yksi hyvä tekijä saa tehdä mulle se. Muutama liitos tulee väliin. Yhdellä keskivaimentimella alkaa kuule hyvin paukkuu viimeisen päälle. Räpisee ja 8 pääsee valloille. Ja mitäs tämmöisestä
muuten alkaa esittelleen. Tosiaan, koneella on 4.2 Audin tällä ihan mielestäni parhaimmalla koneella. Jakoremmillä, nokat on tietenkin ketjulla, siinä ei ole laahainta. Jakoketjut on tuo nokkien välinen ketju, mikä täällä kansien takana on tosi pitkät. Anteeksi, ne on paksut, ei ole mitään laahainta, eli aika ikuinen. Tässä on nyt vaihdettu kone, mä voin vuosia tähän moottori, vähän mä ajettuu. Ja samalla purki se edellisen koneen ja kattoin kaikki, niin kyllä, ihan hyvältä näytti sisusta. Eli siis jakopää, kun muistaa vaihtaa, niin tää on kyllä kestävä. Tekniikalla ajettu vähälle 300 000, noin 370 000 ajettu. Hyvin pelaa, varsinkin kun on laatikkona manuaali. Näissähän yksilöissä, eli korimallia A8 ja S8. Tää on 98 vuosimalli. Eli vanha peli, 26 vuotta vanha. Tässähän näkyy, on tosiaan kepin tynkää, siinä on 6-vaihteinen Recaro nahka jakkaroilla, kääntyvillä peileillä, puhelimet, kaikki verhot löytyy. Sitten löytyy paksumpaa lasia. Tässä näkyy lasin paksuus on tosiaan ihan mukava. Tämmönen UV-kalavo on lasissa kiinni ja näkee myös kiskossa, että on siellä tavaraa liikkua eteen taakse. Nyt näkee, kun kamera tarkensi. Siinä näkyy vähän sitä kiskoa viimeisen päälle. No ei siinä. Kulutushan tämä on ihan semmoista 9,4 pääsee 100 kojat nätisti. Seka-ajossa menee semmoset 16 litraa. Mutta kannattaa varauta, että tämä kyllä hörppäsee kaiken, minkä haluat. Että saa sen tankin tyhjäksi aika äkkiä. Tässä on 95 litran tankki. Eli ei paha. Täällä pääsee yllättävän pitkälle. Katsotaan aika etupuoli. No niin. Täältähän löytyy. Käytetään vielä virtoja päällä, niin nähdään vähän valoja. Eli peruslasinnostit, lapsilukko, nää. Sitten peilit kääntyy tietenkin osin moilleen. Sitten on muistipenkkiä. Ratti ja penkki vaihtaa asentoa. Täällä on vielä muovi irti, se löytyy peräkontista. Vasta oli kytkimen pääsylinterin vaihto ja en ole vielä laittanut paikalle. Yllättävän hyvin säätöjäkin. Perusselkänojat menee, täyssähköpenkit ristislän tuella. Sitten tuo on jännä, missä tuo turvavyön pilarissa. Niin sekin nousee sähkölle. Jees. Eli oikeesti täyssähkö. Näin vanhassa pelissä. Sitten niskatyyny nousee kans sähköllä. Ja sama homma takana. Täältä löytyy kytkimet takapenkeille. Ja on listoissa S8. Painethan tuosta, niin oot. Tällä puolella ei muuten pelannut. Niin olikin. Surina kuuluu, ei liiku. Tällä puolella oli rikki. Mutta täällä löytyy ristislän tuenta. Sitten tuo takatyyny nousee. Mennään tänne toimivalle penkille. Vanhat autot. Aina näissä on pientä, pikku häikkää. No niin, otetaanpa uusiksi. Sieltä nousee. Laske ja nousee. On hyvä peli. Sitten löytyy, no ihan itse laittamia viinilasit ja monen marmorinen hyvä pikku sytkäri siinä. Tietenkin on penkin lämmittimet takana. Kutoseen asti saa. Ja on räppänää myös takaa ikkunalle. Ja tähti taivasta. Miksipä ei? Koska Audin ei takaa pitää olla tähti taivas. Miksei? Siis tää on viimeisen päälle. Et voi kieltää, että ei tämä olisi hyvä. Mulla tästä on nyt longipenkikki. Meni ostaan pari vuotta sen tämmösen auton longi takapenkit, täyssähköpenkit tulee myös muistilla. Nämä asena kun jaksan. Rahaa on laittu kaikki tekniikkaa. Ei oo oikein ulkokuorta hirveänä hierottu. Tänä vuonna pitäisi laittaa uudet vanteet. Madaltaa. Tuo korkeusero laittaa kuntoon. Tontti, pikkasen. Ei liikaa. Sen kaaret täyttyy.
Ja semmoista. No, mitä tähän on niinku tehty? Moottori on vaihdettu. Uuteen. Myös laatikko. Ja siihen sitten on samalla jakopäätä. Kaikki hilut, kaikki liikkuvat. Ja X1R on koneessa. Eli öljyn puolta on laitettu kuntoon. Kevyempää vauhtipyörää on pistetty. Alkuperäinen paino 12,6 kiloa. Ja tämä mikä on paikalla pyörii siinä 7 kilon paikkeilla. Oikeastaan tasan 7 kiloa. 5,5 kiloa oli niinku ero alkuperäiseen suhteen. Ja mittarissa on 568 000. Alkuperäisellä koneella oikeesti vittu pääsi niin paljon. Näppärä. Ja kokeillaan vempulakeppiä, että se on vapaalla ja tärhäytetään tulille. Sehän käy enkelistä. Ja on penkin lämmittimiä. Verhot nousee tietenkin ja laskeutuu sähköllä. Painetaan nuuta, niin ai et. Sitten pystyy myös laskemaan niskatuet. Ratti menee sähköllä. On vakkaria ja kattoluukkua ja tämmöstä. Täällä on peiliä ja räppäröitä riittää. Tykkään. Siinä se on. Käy kuin enkeli. Etupuskurit on eri väriset, koska ei se haittaa. Meni vanha rikki ja pitää tuo uusia sitten. Mulla on yksi. Mekä kustomoi tähän semmosen eri auton puskurin. Se on ihan hyvä. Tulee A3 semmonen hyvä Sportline puskuri tähän. Säilytän tota vanhaa tyyliä muuten. Ja tästäkin löytyy yksi tarina. Liittyy vahvasti konepeltiin. Siinä on niinku näkyy, niin on lommo molemmin puoli. Sekä tuulilasissa on halkiama. Jees. Katsotaanpa vähän miten ottaa jenkkaa. Tää on tosi näppärä. Painethan kuulee ja ei tarvitse paljon lauiksi laittaa kaasua, niin se on niin kierrosherkkä. Katsotaan vähän, niin näette ton jalan liikkeen sekä mittari. Tosi näppärä, tosi näppärä. Ja kasi on hyvän kuulonen. Ja manuaali tietenkin. Mitä se on? Se tuo semmoista hyvää tyyliä. No niin, käyhän polokas sen, niin katsotaan vähän minkälainen. En tiedä minkälainen puhelimen mikki on tässä, mutta tässä on totta kai vaparikone, niin se pitää olla. Verot ei oo paha. Se on semmoset 400-300 euroa vähän yli. Vakuutukset siihen päälle, niin ai että. Ei oo kallis paukku. Syöhän tämä kuin hevonen. Se Xenonikki on vaihtanut tonne keulille. Ai että käy nätisti. Kerta kaikki. Ja on kone huone kiiltävä, niin kuin pitää olla. Tuo vanhan liiton S-merkki on vielä maskilla. Ehkä saatan jättää siihen. Mitäpä tässä muuta kertois? Sähkölaseilla, hyvillä varusteilla. Ei sen puole. Tankilla pitäisi käydä jännästi. En tiedä miten se on mahdollista. Tankilla pitää käydä. Ja Audissahan on äänentoistomallia Bose. Oikein hyvä kuulonen. Vanha peli, mutta onpahan Bose. Oikeesti se on ihan näppärästä. Ja faceliftin näitä valoja on laitellut kuule. Ei ollut vakiona tämmöset valot rullissa, niin meikähän pisti kuntoja. Rattikin vaihtuu kuule asentoa sähköllä. Vanha auton mukavuuksia. Ajotietokone näyttää 13,5 litraa niin kuin keskikulutus ollut. Vähän tällainen niin kuin lyhyessä ajassa. Ja
tankki tosiaan on se 95 litraa. Tupla ilmastoinnilla. Hyvin on tilaa. Vanhat Recaron penkit. Ja navigaattori, totta kai. Meidän nämä varustelu aina unohtaa kaikkea, mitä tässä löytyy. On alkuperäistä kunnon Nokian puhelintakin. Kerta kaikki. En tiedä tosin pellaakohan. Se on lähtee nui irti ja saa tonne kato SIM-kortin väliin. Hyvillä eihän näillä tee mitään nykyään. Mutta onpahan kuitenkin. Se joku kysyy, että onko sulla puhelinta, niin on puhelin. Jaa, semmonen. Tuollaista navigaattorinäppäimet. Se tulee, että niinku tuohon keskinäytölle tuon napaska. Ja näppärä. Tuolta kun painelee kuule OK-nappia, niin navimenu tulee lukemaan siihen. Lähetään siitä pois. No, mepä pois. Pos! Miten sitä käytetään? Enteri. Selekki. Ei nyt sä alus mennä. En minä nyt mihinkään lähe. Takaisin. Pois. Painetaan siitä. Ei. Takaisin. Retur. Delete. Ei store. En lemmin. Tää meni ihan mehtikkö. Navigation is begin. No joo, et sinä varmaan oo ihan kunnossa. No. Toimin nyt. Kato, se lähti pois. Joo, hyvä, se on hyvä. Navimenu. Ei perkele. Anteeksi. Startti. Pois. Enteri. OK. Nuhu. Se oli helppo. Se oli helppo. Ei siinä sen puole. Tämmönen peli mulla on. Vanha auto ja tätä on kuule laitellut monella tonnilla. Voimansiirto on vaihdettu, huolettu, jakopäät, kaikki tehty ja ynnä muuta. Nyt pitäisikö kortin tosiaan tuu saamaan tuossa helmikuun 9. päivä. Niin, Audin tulee varmasti kiihtymään tämä laitto. Luokset pitää laittaa kuntoon, on mattana vähän peräkonttia, on kattoa mattana niin kuin näkyy. Siis tää on pihkasen puu alla ollut tämä auto. Tämä onko vahaa, niin on tää sitten niin kuin ihan hyvän näköinen. Mutta muuten niin tää on ihan siedettävä. Tykkään kyllä vanhasta pelistä. 20 vanteet mulla löytyy tähän ja semmoista. Ei mitään. Kiitos kun jaksoitte katsoa ja ollaan kuule äänessä ja pistäkää kuule kommenttia, että mitä kaikki haluaisitte Audista nähdä. Tuun kyllä laittaa ja päivittää sitä mukaan mitä Audi tuun tekemään ja mulla on se hyvä yksilö myös uusi tulokas limusiini. Sitäkin tuun kyllä sitten laittelee ja sitä mukaan laittaa videoita. Ei muko adios, sano Audi-mies kun ajoo ohituskaista.